viimeisetkin kuhniat. Alokas riitaoja. Mutta katso, jos mulla vittuunhan, niin tupa tyhjeni. Suomi äidin maailman historialle valitsemat uhrit. Historia tarvitsee nyt jokaisen kai. Osasto! Päririviin! Täristy! Mars, mars! Kuka saatana siellä hymyilee? Vanhalla pärstä peruslukemille! Lepo! Nyt on leikit leikitty, alokas. Me olin putkassa viime. Korporaali Lehto. Miksi? Ei huvittanut. Lepo! Asento! No ei, kerrohan ootko saanut lomilla pillua. Se on merenhenki pelissä kansi, eikä yksistä sun. Mistä ei kyllä pallon välikä. Älä siekule komenta. Tupakki! Molemmat. No rauhoitutaans nyt. Sopii tässä tupakkaakin polttaa. Raikainen, annakko velaksi seuraaviin päivärahoihin saakka? Tässä et tiedä, kuka seuraavat päivärahat kuittaa. Kuka niistä sitten vastaa? Minä. Ei minullakaan rahaa ole. Jos sattuu jotakin, niin saat kiikarin. Se on minun eikä valta. Saat siitä helposti omasi pois. Uskot tähän tässä usko. Liitä tässä. Saa. Uraaliin vaan, että nuppi tutisee. Sen värsy se jää vissi musta unissaskin. Tuon perkelleen kuovin, kun ne nyt päällikäksysäsi. Ihmessä oli, ettei tuo vaatina kunniantekka. No vaatiihan sitä aina soppi. Eri asia jos tehdään. Minullapa se ei helpolla nouse. Ei se keiku helpolla miukkaan. Turhaan me tapet. Helvetisen herran piilä. Tuu kiinni ja eteenpäin! Anna olla. Tapatat suotta itsesi. Et sinä saa niitä niin liikkeelle. Mitä minä sitten teen? Eteenpäin sitä on koetettava tulkoon tai jälkeen. Ei minun ainakaan sovi pysähtyä. Rannalle himmeän lahden, aurinko laskenut on. Kutsu jo soi iltahuudon, taakka jo laskettu on. Taakko muistassa silloin, askel jo uupunut on. Lapset jo... Pääse eteenpäin.
Ei käy. Minä menen. Jos pääsisi yksin näisellä kasapanoksen kanssa. Se kuuluu minulle. Minun tehtäväni se on eikä sinun. Suinkaan konekiväärimies kuulu kärkeen. Ei sekään mitenkään. Jonkun on saatava miehet heti liikkeelle ja se on sinun tehtäväsi. Ei sitä muuta mitään hyötyä. Nyt saatana mua selkää. Kasapanokset kärkeen. Kuule, se oli temppu. Saatana, se oli temppu. Kuule vähän aikaa mitään. Mä vartoilin vähän aikaa, että nuo lävet aukenisivat. Kuurona on vähän huonoa. Mihin sitä sattuu? Oskestahan tuo mennä. Niskasta tullut ulos. Tien loppu tyynelän pojansa. Laskisella, kuudella, kumarisella, veneellä laskisella.